Mäkynen ja paasalainen kirvesmies kautta rakennusmies ja mä teen tässä remppatiimissä hommia. Tämä vuosi ollaan tehty Iisi-osuuskunnan kautta töitä ja työkokemus. Meitä on 4 henkeä tässä tällä hetkellä ja työkokemus meillä on noin 90-100 vuotta. Et kokemusta löytyy kyllä. Tehdään kaikki rakennusalan työt, sähkötyöt, putkityöt, perusrakennustyöt, pohjasta kattoon. Kyllä. Ollaan ainut ryhmä Suomessa tällä hetkellä, joka hammerklassia asentaa ja meillä on jokaisella on pätevyys siihen ja niitä asennellaan pitkin Suomea. Me päädyttiin Iisiin sen takia, että se on helppo, yksinkertainen. Meidän ei tarvitse tehdä kirjanpitotöitä. Me lähetetään sinne tunnit ja Iisi hoitaa kaikki ja me saadaan keskittyä vain pelkkään työntekoon. Juuri näin.